Viides lähtö on 4.65 kohde. Troikka lähtöön ryhmä lämminverisillä 2100 metriä. Lähdös numero 7, Mandon Milja ja ohjastaa Juha Utala. Loppa Femme, startpiileri Röylsen, lähtöoton liikkeellä. Ja viiden lähdön 4.65 kohteen starttiin runsaan 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle 4 Goofy Journey, sisällä 2 MT Frida, välissä suosikki 3 Drancy ja 4 Goofy Journey hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteen, sen 2 MT Frida sen kantaan, toista rataa jää taivaltamaan ensimmäiseksi suosikki 3 Drancy, kolmanteen sisälle pääsee puikkaamaan 5 Star Flush, toiseen ulos etenee 8 Sundspeak Spitfire, laukalla on numero 6 Benito Kievitsov, se ulkoradoille. Hylätään numero 6 Benito Kievitsov, pitkä laukka. Numero 6 on hylätty ja 3 Drancy hakee saman tien kärkipaikan. Ollaan ensimmäisellä takasuoralla ja sen nimin avaus puolikas aikaan 12,5. Räväkkä avaus viidenteen lähtöön 4.65 kohteeseen. Troikka lähtöön on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 4 Goofy Journey seuraa johtavaa. Kolmas sisällä on 2 MT Frida. Sen rinnalla toista rata ensimmäisenä 7 Suns VK Spitfire, jonka kantaan toisen ulos 9 Pension Killer. 4 sisällä 5 Star of Lasha. Ollaan kartumassa hetken kuluttua jo suoralle. Star of Flash numero 5 nostaa nyt kolmanteen ulos, näin neljänteen ulos 1 Tsemekkissä. Kärkipaikalla jatkaa 3 Drancy. Ollaan kartumassa etusuoralle ja sen rinnalla 8 Sundsvik Spitfire ja Sundsvik Spitfire johtava rinnalla. Ja kärki 2-3 16-5 on 1000 metrin väliaika. 20,5 oli toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 Goofy Journey johtavan takana. 9 Pension Killer toisessa ulkona. Kolmas pari 2 MT Frida. 5 Star Flush. Kaadutaan tallikaaretta 11 metrin iharavaa, neljännessä sisällä, viidessä sisällä 7 Madonna Mili, neljäs ulkona 1 Tsemekkise, viidenten ulossa 12 One Hour Photo, sen sisäpuolella 10 Gaddy Grant. One Hour Photo suunnistaa nyt kolmannelle, ollaan viimeistä kertaa takasuoralla ja 3 Drancy johtaa, sen rinnalla on puolittain 8 Sundspeak Spitfire ja tälle 2-3 kolmas puolikas aikaan 18,0, mutta nyt vauhti kiihtyy selkeästi, kun lähdetään viimeiselle 500 metrille 4.65 kohteessa. 3 Drancy haki ensimmäisellä takasuoralla kärkipaikan, on johtanut siitä saakka lisää kärjessä vauhtia. 8 Sundspeak Spitfire ei ole antanut rinnalla periksi, johtaman takana bussissa 4 Goofy Journey on 300 metriä matkaa maaliin, 7 Madonna Million pääsyt nostamaan toiseen pariin ulos ja kaadutaan loppusuoraan. Loppusuoralle 3 Drancy johdattaa porukan. 8 Sundspeak Spitfire haastaa hyvin rinnalla. 4 Goofy Journey on johtavan takana bussissa 150 metriä matkaa maaliin ulkoa. Kiri vahvasti 9 Pension Killer ja Kiri tilaa myös ja 2 MT Frida kellissä. 3 Drancy kuitenkin hallitsee. 4 Goofy Journey pääsee tulemaan sen takaa. Kakkoseksi ulkoa Kiri 2 MT Frida. Kolmanneksi 3 Drancy. Viimeiset 500 metriä 14,5.